kilpailijat valmistautuu jo lähtöön. Lähtö on tästä läheltä meidän leiripaikkaa. Onneksi tänään ei tarvitse mennä autolla. Mä oon kerran hukannut kesken kisan kilpailun. Me on tänä aamuna etitty jo teippiä ja pahemmin ei ole tänä aamuna ollut hukassa. Yleensä vähän niin kuin joka aamu joku. Mikä on tommonen miinan näköinen karttamerkki? Tuohon järveen asti menee rajan. On pikku lampe vai? Niin. Eikä melkein tuonne mutkaan saakka se mennä. Täällä puolella on tää yksi polku raja. Mitä täällä toisella puolella on tämä viimeinen polku vai? Eiku tämä polku rajana tuolla. Toi mikä menee tuon vihreän läpitosta. Joo. Otettiin ainakin 5 kuvaa peräkkäin. Miltä se sitten niin kun tuntui, kun otettiin 5 kuvaa peräkkäin? Se tuntui siltä, että monta sä oikein otit. Vau! Ja vaikea se on äänessä, vaikea laite on äänessä. Aika rohkaa se, aika yhdustus se on. Mitä vaatit? Tässä vanha vielä, mistä se toimimaa se on. Tämä on joka helpomaan näitä joukkuekilpailuja. Saa toiset ei. Niin se on, joo, no. Jos se olisi mennyt vaan niin hyvin, niin ei olisi ollut kolmansia. Niin. Jos olisi mennyt ulos laskettu. Mä luulen, että sillä oli, mulla oli niin paljon heikompi kuitenkin se tulos. Ei sinne kovin monta minuuttia teilläkään sitä varmaan kälimätä ollut kuitenkin. Juhani, seuraavat on lähes. Eikö sä kuullut siihen sen? Mä tohon kun ne lähtee nyt noin. Ah. Mä lähden 5 minuutin päästä. Jaha. Hop, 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 hop.
Silmäkulma kävi. Kyllä vaan kävi naamaan vähän. Mikä aika? Tunti 11. Ajatelkaa, mikä aika. Paljon? Tunti 11. Milloin sä siis lähdit sitten? Pitäis ottaa joku peruukki. Pitäis sitä lämpiä meille. Semmosta piipitystä täällä. Täällä pitää suuntimista kuulua kovilla. Kenen Hyvä Hannu! Hop, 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 hop! Hyvä, hyvä!
kuva? Kuka ei ollut kuvannassa nyt sitten? No. Ainakin on ihan poikki. Vettä pitää hakea. Pasi tulee! Pasi tulee! Pasi! Hyvä Pasi! Pois tieltä, pois tieltä. Anna saaja. Siis minuutti olisi vielä jäänyt aikaa. Hyvä. Joo, anna Sprite. Tuolla oli mennyt tunti, hiukan yli tunti. Tuossa on Sprite, jos mä haluan. Tuohan nyt kaatuit samaan aikaan. Näin, nyt oli pitoista se näin. Mä olin vielä kaukana. Juos perässä. Vaihtakaa, jos on liian makeeta tai liian vetistä. Mä kautin sitä säkää sun kolmosen kanssa. Mä näin siellä suoralla, että kaksi kolmosen pakkas mettään. Mä laitoin tämän päälle. Se oli helppo ykkönen siinä, mä tulin sieltä. Sä menit niinku metsä vastasi, joka tossa vitoi tielle tuolla. Ja jaa joo, niin se tiesi, että siinä on sit siinä se milli tuota sitä tiheikkö, mä ajattelin, että se on siinä sit. Löysin mä sen. Sen mä löysin, ei Annolla. Tarkistit, että löytyikö 4 kettua, vai löysitkö 5 kettua ja yksi unohtui leimaa. Niin.